tämä seuraava pätkä liittyy yhteen Uuno Turhapuro-kuvaukseen, jossa olin myös aikana avustajana. Mä oon tuossa eturivissä, heilutan kylttiä ja huudan, että armeija alas. Tätä kuvattiin aikanaan tuolla Töölön torilla Helsingissä ja ohjaaja oli Eri Kokkonen ja Loiri tuossa tietysti mukana. Mennään katsoa tuota pätkää, mitä tänne on tullut talletettu. Se on toi kolmas. Se on hyvä. Minusta komedian, farssin ja suuren taiteen, josta tässäkin tietysti on kysymys. Yksi tunnusmerkkihän on etäännyttäminen. Hei! Mitä? Tule alas! Mulla on suuren asia! Armeija alas! Armeija alas! Tuo alas! Armeija alas! Armeija alas! Tuo alas! Armeija alas! Tuo armeija alas! Se on hyvä, jos poliisi tästä. Sitten jos me mietitään, että heijastaan tämmöiset Uuno Turhapuro-farssit todellisuutta, niin lähtökohtahan on se, että farssi aina heijastaa todellisuutta. Farssi ei, se ei voi olla irti todellisuudesta. Ei nau. Kunnit! Tersensori ja Hartikainen, mulla on asia! Ei!